vittu kun jäi tuo telkkari huutamaan, mutta piti käydä Sivasta hakemassa broilerin koipia. Mutta enhän mä viittin lähteä tonne perkele. Saatana. Sisällä on lämmintä ja mukavaa olla. Autoja tulee ja menee, mutta kylä on hiljainen muuten. Niin tossa joku tulee aika iso pikapilla. Jaa, no toi mikä on. Jotkut siellä vielä käveleekin. Vittu toi telkkarikin, verho alas. Sitten avataan se paketti. Mä löydän te kaukkarin tosta noin. No niin, äänet pois. Voi voi, kun mä olisin ottanut sakset valmiiksi. Tosta noin. Ja mitä? Mitä saksia tarvita? Tässä. Tämä paketti. Marko Repassilta Kangasalalta tullut minulle. Tää on siltä ajalta, kun mä leikkasin siellä korjaamolla näitä, no en sitä en näkykään, mutta noit satulan jutun korotusjuttupaloja sille leikkurilla. Ja Marko sitten sanoi, että tässä on sulle sellainen aputyöväline. Ai. Mun olisi tää pitänyt avata jouluna, siis mä olisin saanut avata, mutta vittu, mähän unohdin, kato tän tohon hyllyyn. Kappas vaan! Oikein paketoitu. Siinä lukee Jorma. Hyvä Marko, hyvä Marko. Vittu. Saatana, mun silmät vuotaa, kun olet tietokoneella taas niin kauan. Se sanoo, että tästä on apua niihin mun rautahommiin mukamassa. Katsotaan. Avaa vasta jouluna. Onnellista joulua Jormalle, toivoo Marko Repais. Eli nyt vielä täytyy avata. Täällä tuntuu joku. Vittu, täällä on varmaan rautasahan terä. Mitäs tosta on? Ei, ei. Ei ole laulussa mitään. Juman kautta. Avaavasta joulua. Mä vähän myöhästyn nyt. Onnellista joulua ja uutta vuotta. Päästä varpaisiin. Vuodelle 2012 toivoo Marko Repais. Kiitos Marko. Katsotaan mitä täällä on. Tää vaikuttaa, ettei täällä olisi aina tarpeellinen työntömitta. Jumalauta. Ja ei mikään huonolaatuinen. Kattokaa. Ihan hyvä. Meinaa mun omasta työntömitästä puuttukin tää tappemmin päässyt syvyyttä mittaamaan. Tai mulla on parikin niinku. Ne oli jotenkin hävinnyt ne. Tää on hieno homma. Hyvin toimii tuo lukitus. No tietysti näköhän mulla on niin huono, että silmälasit mun pitää mennä ehdottomasti hommaamaan. Digitaalitönäri olisi tietysti
hyvä, mutta nämä on loistavia. Tällä saa mitattua kaikkia palikoita, syvyyksiä, etäisyyksiä, halkasijoita. Tämä on hieno. Tämä on hyvä. Onnellista joulua Jormalle, toivoo Marko Repaaris. Markolle suuret kiitokset. Tällainen on aina tarpeen näissä moottorihommissa tai yleensä, kun kaikenlaista mitataan, tehdään olotteja, ihan mitä tahansa. Tästä on todella hyötyä. Tämä on hieno lahja. Kiitos Marko. Marko Repaisille. Kiitos lahjasta. Avasin tän nyt syntymäpäivänä, kun en muistanut jouluna avata. Tossahan se kirjahyllys oli, mutta kun olin niin sumussa pitkän aikaa. Sumussa ja humussa. Ilman kun se sanoikin, että tästä on hyötyä noissa, noissa leikkasin silloin siellä korjaavalla sillä rautasahalla, sillä pyöräsahalla, niin niitä noita raudanpätkiä. Tästä on todella hyötyä siihen. Ei muuta. Kiitos Marko. Kiitos siitä. Se on siinä. Kiitos. Kiitos paljon. Palataan taas asiaan, kun on jotain asiaa. Mutta nyt se on taas morjens.